Tervetuloa seuraamaan kotimatkaamme Espanjasta Suomeen. Matkassa on Niina, minä Tomi ja koiramme Kuura. Vetoauto on vuoden 2011 Volkswagen Touareg 3-litrasella dieselmoottorilla. Vaikka tulevissa valokuvissa näkyykin auton näytössä sana hybrid, auto ei sitä kuitenkaan ole. Volkkarin perässä tulee meidän koti, kartano, eli Kaabe Hacienda 880 vuodelta 2010. Nonni. Sitten vanhaan tuttuun tapaan. Joo. Eihän... Mä en näe tässä sitä väliä. Mitä? Kysy vaan. Mitä väliä? Sen puun ja vaunun väliä, et eihän tässä ole sellaista vaaraa nyt, että se ottaa siihen... Näähän mä sen. Noniin, kato, mä en muistanut, että tässä on vaunun kyljessäkin kamera. Okei, joo. Tai just katsoin tuota yläosaa, ettei sieltä ota. Ohi on pikkupuusta, että siihen ei ainakaan ottanut. Joo. Muutahan täällä ei täällä kohtaa oo. Mä katson tän paikan yleisimmäksi. Joo. Kuuron karvoja jäi vähän, mutta siinä kaikki. Noniin. Ja se on City-basiliikat on jossain täällä mukana, eikö vaan? On, kyllä. Hyvä. No niin, katson vielä noin reunukset. Ei täällä ole mitään. Joo. Mitään sellaista ylimääräistä. No niin, hyvä. Sitten. Ei, tää varmaan alussa tulee sen. Ainakaan mitään päästään, kun tuolla autoja yhden autossa aina. Se on varmaan hirviuppa. Sitten tässä on tollanen, missä on vaunu ja vaunusta kiinni autoja. Tai vaihon kanssa. Joo. Ja renkaat tulee alas tuolta kivestä. Menee hietoon. Joo, on. Joo. Joo, vimmasta kun täällä on tilaa. Joka puolella ei ole sitä Mersunkaan kulmaa. Mikä jäi vielä puoli muuta. Ongelmaa. Mitä? Katsoin, että eihän siellä vasemmassa kulmassa ole jotain rehupuusta, mitä tietää, mutta siellä on. Joo, nyt on hetki täällä aitaa. Mutta oikastua, saat oikastua vai ei sitä ole. Tässä paikaltamme lähtiessä joku saattaa miettiä, miksi peruutamme pois. Ympäristö on sen verran ahdas, ettei etuperin ajaminen ollut mahdollista ilman peräylityksen osumista aitaan tai puuhun. Mikäs toi Bemarin kulma, mitä luulet kääntyykö? Mä en tiedä, missä on Bemari. Ai tuolla? Oikea takanurkka. No katsotaan miten käy. Pystyt kääntämään tältä puolelta oikeasti tilaa on. Vähän aikaisemminkin pystyy kääntämään, jos se auttaa asiaa. Joo. Siinä ainoa ongelma on toi Bemarin kulma. Sieltä nousee. Ja nousee toiselle kivetykselle. Ei tää tuu, tässä on puu on liian lähellä. Okei. Samoin peruutan ylös mäkeen, enkä suoraan niin sanotusti risteyksen yli. Risteyksessä oli selkeästi enemmän tilaa vaunulle kääntyä ylärinteen puolella kuin olisi ollut suoraan peruuttamisen jälkeisessä kääntymisessä. Joo, tuu kyytiin vaan. No niin, hyvä. Ei. Sen, jos lämpäs nyt. Joo, mä otan. Ei kaikki.
poistaa. Jotkut. Meinasin just sanoa, että jotkut on painanut tööttiä tässä kohtaa, niin ne on päässyt. Se on totta, mutta kun tuossa puomissa lukee täällä tööttää. Niin justi. No sitten. Kulki on kiinni, sehän on vallan mainita. Nykkärä. Mulla ei ole, ne onpas. Mä meidän sanoa, että mulla ei ole mitään käsitystä, että tuleeko se joku vai ei, mutta on mulla ihan hyvä käsitys. Me ollaan kotimatkalla. Kappis. Ei uskois. Mitä tarkoittaa? En tiedä. Selvä. Tuntuu vaan siltä silleen niin kuin vähän niin kuin erikoiselta. Mitä tässä nyt näin kävi? Niin. Pitikö meidän nyt jo kotiin lähteä? Tämä meni ihan käsittämättömän nopeasti. Kyllä. Aivan. Niin kuin todellakin. Hän on vähän pihalla. Mm. Helvetti tonne mennä, kun mennään tänne. Keskimmäinen kaista onko noille pankkikorteille ja vasen? Meillä on täällä tämmönen automaatti. Ei me päästä tästä. Joo.
tullut? Tosta laitteesta. Ai niin, meillä on se. Sen saa. Anteeksi. Miksi? Jaa. Sitten tulee puolen vuoden päästä sitten kommenttia, että se pitää teksti. Tulee rauhallinen kotimatka. Ei tuu, mutta nautin nyt kun mä vielä muistan sen. Olisiko sulla sellaista sivistynyttä arviota siitä, että mikä on niinku tämmönen sun... Mihin asti sä pystyt niinku ajamaan kellonajallisesti tai kilometrillisesti? Mä veikkaan, että mä pystyn ajaa tonne. Joo. Putkeen vai taukoon? Mä luulen, että yhdellä tauolla. Joo. Ei. Otatko? Perässä. Mä tekisin semmoisen ehdotuksen, että me mentäisiin aikaisemmalle leirintäalueelle. Selvä. Se on sellainen, mihin ei ole enää kuin 150 kilsaa matkaa. Joo. Ja siellä on isot varsalat, että meillä saattaisi olla niin mahdollisuus mahtua sinne. Joo. Ja perusteena tähän on se, että meidän pitää jaksaa myös leiriytyä. Joo. Ja se, että jos sattuisi, että tuolla ei ole tilaa, niin sitten on jo tosi myöhä ja lähellä ei mitään ja näin. Joo. Että lähtisin sille ja sitten siitä, jos se paikka, mitä mä nyt katsoin, niin jos ei siinä ole tilaa, niin sitten olisiko 50 kilometrin päässä on toinen Noniin. vaihtoehto, niin Joo. pelaisin varmaan päälle tässä kohtaa. Joo. Sehän kuulostaa ihan suunnitelmalta. No niin. Joo, jos mä ostan. Hyvin kärkeä. Alat oppia talon tavoilla. Todellakin. Se sun. Ja se tästä on toki. Aviittaa. Taustalla. Ei tarvitse. Sitten mennään. Tää pyytäis meitä käytyä tonne oikealle. Tämä. Mennäänkö me sen mukaan? Joo. Siis joo, sinnehän me ollaan Niin. Joo, siellä on oikea reitti, niin kyllä. Tuoretta vettä oli 73% jäljellä. Selvä. Laitoitko vessaoven kiinni? Joo. Niin kääntyykö? Kyllä mä luulen, että tää tästä kääntyy. Okei. Miksi tää ei liiku? No niin. Ottaisiko siellä joku kiinni johonkin? Tipus nyt.
No niin. Tuulipussi suorana ja sen kyllä tuntee aika. Mitä tuulipussi suorana? Ja sen kyllä tuntee aika lailla. Kyllä puuskuttaa ajoittain. Joo, sen tuntee tässä kyydissäkin varmaan ratissa vielä. 58 minuuttia ajoaikaa ja 103 kilsaa jäljellä. Nyt pitäisi pikkusen nostaa sitä viskiyttä. Tuntuuko sulla? Ei. Vähän piti miettiä. Vähän. Mä keskityn ihan muuhun. Joo, hyvä. Joo, tää oli ensimmäinen silta, missä näkyy tämän mutkan takia toi korkeus. Joo. Sillä kysyin. Joo. Se ei ollut ehkä ymmärtänyt tuon tarkoitusta. Tai sitten sillä oli oikeasti jarrut mennyt. Nyt näkyy meri. Missä? Joo, aivan, kyllä, niin näkyykin. Ehkä. Täytyy siinä olla merikin jossain, koska maailma ei lopu tuohon noihin taloihin. Niin. En mä sitä enää näe, mutta sydämpänä sen näkyy. Joo. Siinä näkyy semmonen ihan hento Joo. sävyero. Ikävän tuntunen heilutus. Kyllä. Niin oli. Joo, toi tuuli on kyllä semmonen, että se pitää tämän yhdistelmän kanssa jo niin vähän huomioida. Pitää. Se liikkuminen, Kyllä. että Kyllä. nyt tässä on useampi tuulinen päivä. Niin saa nähdä, että miten tätä kannattaa jatkaa tätä matkaa. Koska eihän tää on... Onneksi tossa on toi tuulipussi. Kyllä. Herra Jumala, mulla tuntuu niin kuin sydämessä ja mahassa ja joka paikassa. Joo. Hemmetin pelattua tilanne. Niin. Niin täytyy katsoa, että miten tätä matkaa on turvallista tehdä. Joo. Jos se auttaa tähän heilumiseen, niin ajan vaan hitaampaa. Joo, siis auttaa. Joo. Sen takia mä ajan nyt hitaammin. Joo, mutta saat ajaa vielä hitaampaa. Joo, ei oo tarvetta. Okei. Niin, nyt mä muistan, sitä olin sanomassa, että tää on varmaan niinku ajamisenakin ihan helvetin raskasta Onhan tää. tavalliseen ajamiseen, niin päivämatkat pitää kyllä katsoa niin Joo. sen mukaan ja reitit ja kaikki.
Tippuukohan toi peili kokonaan? Kato, se on vielä pahemmin nyt. Joo. No en tiedä. Joo, no nyt on taas tuulipussialuetta, että jos Niin aluetta on. hidasta. Ei näy vaan pussia missään. Ei, mutta tuuli varmasti on silti olemassa. En uskos. Niin, Se on vaan niissä paikoissa tuulee, missä on pussi. näinhän se menee. Joo, nyt se kääntyy vielä alaspäin, se liikkuu koko ajan toi asento. No siksi voi kuulla käydä sillä tavalla, että se tikkuu. No, mikäs olisi seuraava No me pysähdyspaikka? seuraavaan mahdolliseen niin pysähdytään. No, tässä on. Päästä puoleen. Sitä. Alppi. No. Tarttu. Mä voin paskarella tota. Joo. Niin, No mitäs mä askartelen? Siis se kuulosti siltä, että sulla oli mulle joku tehtävä. Mulla oli semmonen ajatus, että jos tuolla on myynnissä vaikka jäätelöitä jotain. Joo, sama ajatus. Aivan sama ajatus. Sakoja. Sai. Haluatko lisää banaania? Ei, tää oli oikein hyvä. Joo, mä otan vähän banaania ja sitten mä avaan suklaalle meille. No niin. Hirveän tuollainen naki silleen, että päästäänkö me täältä? Ei me tätä päästä. Siis mä en epäile auton voimaa, vaan sitä, että ottaako persaus maahan. Ai Se jaa. oli jotenkin niin äkkijyrkän oloinen, että liina äkkijyrkän. Tää oli hyvä paikka käydä korjaamaan. Joo, niin oli. Ja ajoituskin oli aika kohdillaan. Kyllä. Se ei ole. Mä rakastan noita tunneleita. Siellä pysyy vaunu paikallaan. Tai sanotaanko, että liikkuu vain siihen suuntaan, mihin on tarkoitus. Joo. Ei ole tuulipussia tässä. Ei ole. Tuuli kyllä on tuulipussia. Nyt mä vasta huomasin, että sä oot laittanut mulle mikrofonin tuohon. Mä mietin jossain vaiheessa, se oli semmoinen tilanne, että mä en päässyt kysyä sitä sulta, mutta mä mietin sitä, että kun sulla on mikki ja mulla ei. Että onko se tarkoituksella jättänyt sen pois vai onko se unohtanut sen vai miten tää menee. Toihan on ihan hemmetin hyvä, että se on tossa. Onko helpompi ollut? Joo, on ollut jonkin aikaa jo helpompi. Joo. Toi helpottu kummasti toi tullan reuhtuminen. Joo, kun niitä pussejakaan ei ole ollut, eikä niitä liikennäväkkiä pusseista, niin me varmaan saavuttiin semmoiselle ei niin Joo. kriittiselle alueelle, että tuuli varmaan pysyy, mutta se ei käyttäydy samalla.
Tonne. Nyt voisi laittaa jotain komfortin päälle. Nyt Niina pois. Kiitos. Ainakin. Tänne me sit varmaan niin kuin mennään. Kyllä. Maara Sulma. Ymmärtäisin, että se tarkoittaa sininen meri. Ai, Azula on sininen. Joo. Sen mä tiedän siitä Maarista, mä en ole ihan varma. Joo. Mut jos sä tiedät sen, niin Eiköhän se Maara ole meri. kyllä mä oon. Itse aloitit. Niin. Okei, saapuvien parkkipaikka. Ainakin hyvin on ohjeistettu tähän asti. Mm. Mitäs jos me jäädään niinku, eiks respaa tossa niin? Joo. Niin eihän mä nyt tonne rupea ajaa turhaan. Joo. Arrivals, P-Arrival lukee tossa. Joo, kyllä se vähän niin kuin on silleen, että ehkä sinne pitää mennä. Joo. Ja Ja mun puolestahan me voidaan jäädä vaikka tähänkin yöksi, että jos jos tähän saa jäädä. niin, et jos ne on niinku tarjoilemassa jotain eri vaihtoehtoa, niin tämmönen käy ihan yhtä hyvin.